menossa tänään safarille. Nyt on aamupala. Eli siitä olisi safaria muutama päivä tiedossa. Vähän on fiilis, että saattaa ylittyä eilinen paikka taas kerran. Onko sun rentoa? On lämmintä. Vau. Et sä oot todellinen. Jumalauta. Sitten ajellaan. Tämä gepardi kävi puskapissalla. Ja täällä onkin sillä välin pantu pöytä koreaksi. Näkeekö mun vanhat silmäni ginipullon siellä vai onko tuo tequila? Kyllähän tuo on. GT. Näin porukka. Saman tien huoneen esittely. Wow. The coffee station is complimentary. Okay, got it. If you need reception, just dial 2000 on that phone. 2000? Yes, just 2000, then you get with reception. Got it. That's if you need to change anything or if you feel like wanting room service or anything. There's still more wood stack. Everything is ready if you want to start the fire. Alright, over here we have our safe room. Ihan kelpollinen näkymineen kaikkineen. In here we supposed to